No niin, rakkaat viinin ystävät, ollaan täällä Biersossa, Villa Franca del Bierso kylässä, nauttimassa lounasta. Tultiin tänne vähän tutkimaan tuota Menthia-skeneen, Menthia rypälelaike, tunnettu Biersosta täällä Luoteis Espanjassa. Oltiin äsken Arton kanssa vetämässä vähän paraglidingia, onko se riippuliitto suomeksi. Nyt nautitaan vähän viiniä. Aurinko paistaa, Suomessa kuulemma sataa loskaa, niin nautitaan tästä hyvästä terassikelistä. Ja eikä tässä muuta. Onko sinulla jotain sanottavaa? Ei mitään muuta kuin, että Biersossa taas osoittaa se, että maailma on täynnä kiinnostavia pikkupaikkoja, jotka tekee omaperäistä viiniä, josta kukaan ei ikinä kuullutkaan. Ei muuta kuin kohti Menssiä alkuvalikoimissa.